Sapko tulee aivan juuri täyteen. R5 jää kentällä, kun vielä lähtee Levo liikenteeseen. Ampuu tolppa ulos! Näin lähellä se sitten lopulta on, mutta tolppaa lähemmäs ei tuto tämän ylivoiman osalta lopulta pääse. Hyvä laukaus kiekko maalissa. Se on selvä maali. Niklas Salo painaa kanat sisään, mikä Pohjanoksalta siihen eteen putoaa. Forsström saa siihen syöttöpisteen ja Sapko siirtyy ylivoimalla tässä pelissä 0-1 johtoon. Niklas Salo on maalintekijänä ja hänelle pudotuspelikevään ensimmäinen luukku. Forsströmin laukauksesta putoaa irtokiekko, tulee suoraan Salon lapaan ja hän sujauttaa sen siitä pömpelin puolelle näin. 5-5 vastaan. Keskiympyrästä peli jatkuu. Keskeltä lähdössä Tuto karkuun ja lähteekin, kun Juha Virtanen karkaa olivoimalla läpi ja Sappa kauhalla, mutta ei se kyllä loppujen lopuksi lähelläkään. Molemmat joukkueet nähtiin tänään erinomaista alivoikuutta kauniisti. Juho Virtanen otti Mäkisen vauhtiin. Siinä on Virtasen seuraava paikka ja nyt on pakko alkaa pikkuhiljaa saada sitä kiekkoa jäästä irti. Se nyt alkaa olemaan suhteellisen selvää, että Rauman pojan jalat toimii. Jään kautta sitä ei läpiajoista survata, vaan toi upeasti pelattu tilanne. Virtanen ensin Mäkiselle, sen jälkeen Virtanen pääsee irti. Ei se ole hetkeäkään menossa, kun ei saa Virtanen nostettua. Paikkoja on Tutolla ollut aivan riittämiin. Nyt pitää alkaa hautaa. Maalataan taas kaupungin värikkäintä lämpöä.